Meidän Lieksassa toimiva matkailualan yritys on hyödyntänyt rekrytoinnissa työperäistä maahanmuuttoa. Työperäinen maahanmuutto laajensi meidän mahdollisuuksia löytää sopivimmat osaajat, rikasti työyhteisöämme ja lisäsi vaikuttavuutta ulkomaisten matkailijoiden silmissä. Suomessa on olemassa eri palveluntuottajia, jotka auttavat ulkomaalaisten työntekijöiden palkkaamisessa. Prosessissa ja lupa-asioissa kannattaa ehdottomasti hyödyntää ulkopuolista osaamista. Hyviä tietolähteitä ovat työ- ja elinkeinoministeriön kotoutuminen.fi-verkkopalvelu, työmarkkinatori.fi-sivusto ja migri.fi-palvelu. On hyvä muistaa, että jos rekrytointi rajataan vain Suomeen, eikä avoinna olevaan pestiin löydetä osaavaa henkilöä, aiheutuu pitkittyneestä rekrytointiprosessista lisäkustannuksia. Me opittiin rekrytoinnista työyhteisönä paljon. Ulkomaiset työntekijät eivät vie työpaikkoja paikallisilta. He tuovat hyvän lisän osaavan työvoiman saamiseen ja lisäävät positiivista yrityskuvaa. Meidän työyhteisö on valmistautunut ulkomaalaistaustaisten työntekijöiden tulemiseen esimerkiksi erilaisilla valmennuksilla. Kieli- ja kulttuurivalmennukset ja harrastukset auttavat sitoutumisessa ja sopeutumisessa. Näillä työkaluilla myös kielimuurit ovat selätettävissä. Työn lisäksi on tärkeää tulla osaksi paikallista kulttuuria ja ihmisiä. Yrittäjänä sain tärkeitä oppeja ja koppeja läheltä. Muut Lieksan ja Juuan seudun yritykset ja yrittäjät kertoivat kokemuksia ja antoivat hyviä neuvoja ulkomaisen työvoiman rekrytointiin. Verkoston voimaan ja tiedon jakamiseen kannattaa luottaa myös työperäisen maahanmuuton kysymyksissä.